Se on vain valinnoistakin. Se ei oo ihan sama. Se on se mitä me tehdään, valintoja. Meillä on vain yksi pallo. Miksi elämme laatikoissa? Miksi emme tiedä mitään järvistä tai soista? Pysähdyn, hengitän ja katson ympärilleni. En heitä elämääni autopilotille. Kahvia vaiko teetä? Valot päälle vai ikkunat auki? Puhelimen, netti vai sanomalehti? Juuri tällaisena päivänä Marco Polo lähti Kiinaan. Huominen on nyt, nyt oli jo eilen. Kohta on tässä oli äsken. Huominen on nyt, nyt oli jo eilen. Kohta on tässä oli äsken. Pysähdyn, hengitän ja katson ympärilleni. En heitä elämääni autopilotille. Kahvia vaiko teetä? Valot päälle vai ikkunat auki? Puhelimen, netti vai sanomalehti? Juuri tällaisena päivänä Marco Polo lähti Kiinaan. Huominen on nyt.